Rakkaat lapset ympäri maailman, minulla on tärkeä asia kerrottavana teille. Ja samalla olen iloinen, että televisiokanavat ja internet ja monet apulaiseni auttavat minua tämän asian kertomisessa. Petteri Poro loukkasi jalkansa vakavasti, eikä voi vetää niin painavaa lahjakuormaa kuin aiemmin. Sen takia pyydän teidän apuanne, lapset. Ehdotan, että ette toivon niin paljon lahjoja kuin aikaisempina vuosina. Niin sillä tavalla Petteri jaksaa vetää koko kuorman ja tuoda kaikille maailman lapsille jouluiloa. Hyvät lapset, olkaa kilttejä, niin minä muistan teitä kaikkia. Oikein hyvää joulua teille.